Tässä meditaatiossa luodaan yhteys alitajuiseen mieleesi, joka on kuin valtava varasto ja toimii kuin tietokoneen kovalevy noudattaen sinne tallennettuja käskyjä ja malleja. Osa näistä käskyistä on toimivia, osa ei. Yksi yleinen, ei toimiva malli on, että huolehtimalla ja murehtimalla pidän itseni ja muut turvassa. Nyt lähdetään oikaisemaan tätä väärää käsitystä. Sisäinen turvallisuuden tunne ja levollisuus ovat toimivampi pohja elämälle. Ne vievät sinua kohti hyvinvointia ja auttavat tekemään viisaita päätöksiä, toisin kuin huoli ja stressi. Ota mukava asento istuen tai makuulla, niin että selkäranka on suorassa. Aseta kädet syliin tai kehon viereen ja jalat lepäävät rennosti alustalla ja anna silmien sulkeutua kevyesti. Tunne kehosi paino. Hengitä rauhassa nenän kautta sisään, aina alas vatsaan asti. Ja puhalla suun kautta ilma ulos, kuin puhaltaisit pillin läpi. Ja hengitä uudestaan nenän kautta sisään. Tunne kuinka alavatsa kohoaa. Ja ulos suun kautta, kuin pillin läpi puhalla ulos. Ja sen mukana puhallat kaikki päivän ajatukset, ne poistuvat kevyesti. Vielä kerran hengitä sisään nenän kautta, alavatsaan saakka ja ulos suun kautta rauhallisesti. Kaikki ajatukset ja kehon jännitykset poistuvat. Ja kehosi tietää olevansa turvassa tässä ja nyt. Ja lähtee rentoutumaan yhä syvemmin ja täydellisemmin. Ja samalla kun edelleen hengität rauhallisesti ja kevyesti, silmäluomesi muuttuvat yhä raskaammiksi. Ja aina kun hengität ulos, mielesi tyhjenee ja lähtee rentoutumaan. Ja sinun on helppoa kääntyä sisäiseen maailmaasi. Ja kuulet vain minun sanani. Ja mielesi ottaa vastaan jokaisen hyvää tekevän käskyn sinun parhaaksesi, sinun hyvinvointisi lisäämiseksi. Ja nyt tunnet, kuinka alue silmiesi ympärillä lähtee rentoutumaan, pehmenemään. Ja myös otsasi rentoutuu, se siliää. Jokainen ihohuokonen rentoutuu, päästää irti kaikesta jännityksestä. Tunnet ilmavirran liikkuvan kasvojesi ympärillä, huomaamattoman hiljaa. Otsasi ja silmiesi yläpuolella, hoitaen pehmeästi ja myös poskesi rentoutuvat, ne pehmenevät ja suusi rentoutuu ja päästä irti kaikesta jännityksestä, kaikesta kireydestä. Huulet ovat pehmeät, ne ovat rennot, ehkä hieman raollaan. Myös kieli on rento ja painava. Ja hengityksesi kulkee kevyesti
ja vaivattomasti. Ja nyt vie huomiosi päälakeesi. Tunne, kuinka se rentoutuu alas kallon pohjaan. Anna sen rentoutua täysin. Aivan kuin se lepäisi isolla, turvallisella kämmenellä, joka lempeästi ottaa vastaan kaiken jännityksen, kaiken huolen, kaikki ajatukset, ja päänahkasi rentoutuu kokonaan. Ja niska ja kaula rentoutuvat. Ne päästävät irti kaikesta jännityksestä. Ja vähitellen raukea rentous leviää niskasta alas hartioihin. Hengität syvään sisään, kun lihakset päästävät irti kaikesta jännityksestä, siitä mitä olet kantanut harteillasi. Tunne, kuinka se kaikki valuu alas. Äiti maa ottaa vastaan ja jaksaa kantaa kaiken sen, mitä olet harteillasi kantanut. Tunne vapautumisen tunne, rentous hartioissa, käsivarsissa ja yläselässä. Veri kiertää paremmin, ilma virtaa keuhkoissasi vaivattomasti. Alas vatsaan asti. Myös rintakehä rentoutuu. Sinulla on tilaa hengittää vapaasti. Tunne, kuinka ilmavirta soljuu helposti, luonnollisesti. Se hoitaa kehoasi sisältäpäin. Ja samalla koko vatsasi rentoutuu, se pehmenee. Sisäelimet ja suolisto saavat tilaa levätä, uudistua, palata omaan luonnolliseen rytmiinsä. Sinun selkäsi jokainen lihas, isot lihakset, nikamat, kaikki vapautuvat, päästävät irti. Sinun ei tarvitse yrittää mitään. Kaikki tapahtuu vaivattomasti. Kuten elämässä. Vaivattomasti. Myös lantiosi rentoutuu. Tunnet pakarat alustaa vasten. Kuinka ne rentoutuvat ja samoin reidet ovat painavat, täysin rennot, polvet, pohkeet päästävät irti kaikesta jännityksestä ja jokainen ääni, jonka kuulet, rentouttaa sinut yhä syvemmälle. Ja nyt samalla kun seuraat puhettani, vie huomiosi nilkkoihisi, jalkapohjiin ja varpaisiin. Tunne, kuinka ne ovat täynnä elämää. Ja samalla ne päästävät irti kaikesta jännityksestä. Ja nyt silmäluomet ovat niin painavat, että ne on kuin liimattu yhteen. Ja rentoudut yhä täydellisemmin.
yhä syvemmin, niin kuin se on tässä hetkessä tarpeellista. Ja tiedät, että sinun ei tarvitse tietoisesti yrittää mitään. Kaikki työ, mitä tehdään, tapahtuu alitajuisen mielen tasolla. Mielesi ottaa vastaan hyvää tekevät ohjeet vaivattomasti. Sinun ei tarvitse yrittää eikä tehdä, vain olla. Ja keskityt kuuntelemaan sanojani ja kehosi hengittää sinua automaattisesti, vieden sinua yhä syvemmälle ja syvemmälle hyvää tekevään rentouden ja irtipäästämisen tilaan. Nyt teet sen, mitä teet joka yö jossain vaiheessa niin hyvin, jotain, minkä elimistösi osaa täydellisesti. Hengitä kuin nukkuisit, kevyesti kuin nukkuisit. Ja samalla mielessäsi laske leukaa hieman alaspäin vain aavistuksen ja tunnet ehkä samanlaisen tunteen kuin katsoisit alas parvekkeelta tai alas portaikkoon. Nyt katsot alas ja edessäsi laskeutuu 10 porrasaskelmaa. Kohta lasken numeroita takaperin ja sinä astut portaita alas ja tunnet jalkasi, näet jalkasi ja kuulet jalkasi astuvan aina jokaiselle askelmalle. Nyt astut ylimmälle askelmalle 10. Näet, tunnet ja kuulet jalkasi astuvan askelmalle. Ja aina kun laskeudut alaspäin, jokainen lihaksesi rentoutuu edelleen ja mielesi päästää irti kaikesta ja sinä menet yhä syvemmälle. Astut askelmalle 9. Ja edelleen alaspäin kuulet jalkasi astuvan askelmalle 8. Ja askelmalle 7. Tunnet miltä se tuntuu jalkasi alla, samalla kun menet yhä syvemmälle alaspäin. Menet syvemmälle täydelliseen tietoisuuteesi jokaisella askeleella ja numerolla, jonka sanon, menet yhä syvemmälle, vajoat syvemmälle, uppoat yhä syvemmälle täydelliseen pehmeään rentouden tilaan. Astut askelmalle 6 ja 5 ja nyt olet puolivälissä ja menet syvemmälle. Jokaisella askelmalla rentoudut yhä syvemmin. Kaikki äänet ja jokainen hengitys vievät sinut yhä syvemmälle täydelliseen rentouden tilaan, jossa mielesi on vastaanottavainen. Se omaksuu helposti kaiken hyvää tekevän, mitä sille sanon, samalla kun sinä rentoudut. Astut askelmalle 4, helposti ja luonnollisesti vajoat jopa vielä syvemmälle. Laskeudut askelmalle 3 ja siitä yhä alaspäin askelmalle 2. Jokainen hermo ja lihas rentoutuu ja vie sinua yhä syvemmälle, kun nyt astut alimmalle askelmalle 1. Ja edelleen joka kerta, kun sanon mene syvemmälle, sinä ikään kuin leijut, uppoat tai vajoat yhä syvemmälle. Täydellisen miellyttävään rentouden tilaan. Samalla syvemmälle tietoisuuteesi ja mielesi vastaa helposti ja täydellisesti käskyihin, joita sille annan. Ja jokaisen käskyn myötä, jonka sanon, mielesi on entistä vastaanottavaisempi seuraavalle. Ja nyt kerron sinulle hieman siitä, kuinka olet oppinut asioita. Olet jo oppinut
paljon asioita, valtavasti asioita, kuinka tehdä asioita hyvin ja oikein ja kuinka pysytään turvassa. Sinä ymmärrät, että sinut on luonnostasi ohjelmoitu selviämään kaikesta, mitä kohdalle tulee, ja oppimaan uusia taitoja elämässä jokainen päivä ja kokeilemaan rohkeasti. Ja kenties jossain vaiheessa olet unohtanut sen, että sinulla on näitä taitoja jo luonnostaan. Sinulla on aina kaikki kyvyt ja taidot selvitä siitä, mitä elämä tuo tullessaan. Sinä synnyit tänne maapallolle kokemaan tätä elämää, oppimaan kokemuksista ja myös rakastamaan ja nauttimaan. Synnyit rakastamaan ja nauttimaan. Rakastamaan ja nauttimaan tästä elämästä. Kun synnyit, tiesit täydellisen varmasti, että elämä halusi sinut tänne, koska elämän voima veti sinut tänne kokemaan tätä elämää ja oppimaan. Lähdit tälle elämän tutkimusretkelle täynnä uteliaisuutta, täynnä oppimisen ja kokemisen halua ja riemua. Tämä pieni lapsi on sisälläsi. Se ei tunne sanaa epäonnistuminen tai huoli. Luonnollinen olotilasi on uteliaisuus elämää kohtaan, uteliaisuus maailmaa kohtaan. Ja jokainen aamu heräät täynnä ihmetystä siitä, mitä uutta voit kokea ja oppia tänään. Mitä voit tehdä tänään? Sellaista, mistä voit nauttia. Ja kuinka isosti voit tuntea olevasi elossa. Ja samalla kun menet vielä kerran syvemmälle ja kuulet nämä sanat ja menet rentoon ja nautinnolliseen olotilaan, jossa elämä kannattelee sinua samalla tavoin kuin alusta, jolla kehosi lepää, kannattelee painoasi. Sillä elämän tarkoitus on tukea sinua, sen on tarkoitus kannatella sinua, ja elämä kannattelee, elämä tukee sinua. On turvallista päästää irti vanhoista tavoista, päästää irti stressaamisesta, huolesta, päästä irti murehtimisesta vaivattomasti, sillä hyvinvointi ja rentous, halu oppia ja kokeilla, ovat sinun luonnollinen olotilasi. On luonnollista tuntea olevansa turvassa, olla elämän kannattelema, elämän rakastama. Ei vasta sitten, kun olet tehnyt monia asioita, olet ensin huolehtinut kaikesta, vaan koko ajan olla elämän rakastama, elämän kannattelema, tässä ja nyt. Olet vapaa päästämään irti kaikesta turhasta ja luottamaan siihen, että asiat järjestyvät. Olet valmis antautumaan elämän energialle, joka virtaa kehosi läpi jokainen hetki. Sinun ei tarvitse edes hengittää itseäsi, sillä elämä hengittää sinua. Hengityksesi on yhteys elämän voimaan. Se tapahtuu automaattisesti. Hengitys tapahtuu rennosti kuin elämä, ilman minkäänlaista ponnistusta tai yrittämistä. Ja näin elämä virtaa kauttasi. Se luo kauttasi uusia mahtavia asioita tähän todellisuuteen, kun vain annat niiden tapahtua. Sinulla on koko ajan
kaikki se, mitä tarvitset nyt tässä hetkessä. Hengität ja menet syvemmälle, edelleen syvemmälle ja vielä kerran syvemmälle mahtavaan tietoisuuteesi. Olet tässä ja nyt rennosti. Olet rauhan tilassa. Ja sinä tiedät jokaisella solullasi, että tämä kaikki on totta. Luottamus elämään, halu kokea, oppia uutta, leikkiä. Tämä kaikki on koodattu soluihisi. Elämän arvostaminen, elämästä nauttiminen, hyvien asioiden tekeminen. Tiedät, että mitä enemmän nautit elämästäsi, sitä enemmän nautit elämästäsi ja sitä paremmin kaikki sujuu. Ja sitä palkitsevampaa kaikki on. Ja mitä palkitsevampaa kaikki on, sitä paremmin kaikki sujuu ja sitä enemmän nautit. Nyt mielesi oppii uusia asioita helposti ja vaivattomasti. Se oppii toimimaan luottamuksen kautta. Ilon kautta, rentouden tilassa. Jossain elämämme vaiheessa opimme toisin. Opimme ehkä kuinka velvollisuus kutsuu, on pakko tehdä sitä ja tätä. Opimme sanan pitäisi. Mielesi tietää kuitenkin, että tuo ei ole totta. Se on mallista, opittua. Ja voit valita. Muistat, että voit aina valita, minkä totuuden haluat pitää. Sinä haluat pitää oman totuutesi. Ja mielesi tietää, että kun sanot pitäisi, se ei ole sinun totuutesi. Se on jonkun muun totuus. Ja voit päästää siitä irti, helposti ja vaivatta. Nyt voit sanoa alitajuisen mielesi jokaiselle osalle, on oikein tehdä itseään kohtaan oikein. On minulle oikein luottaa elämään. Elämä on puolellani. On oikein nauttia elämästä. Ja tehdä itsensä kannalta parhaita ratkaisuja. Ja nyt annat kaiken muun, kaiken stressin ja huolen, sen mitä olet omaksunut ympäriltäsi, vain sulaa pois. Sinun rajoittavat uskomuksesi siitä, kuinka tätä elämää tulee elää, sulavat kaikki pois. Mielesi jokainen osa on 100-prosenttisesti yhtä mieltä siitä, että mitä enemmän sinä tunnet puhdasta iloa olemassaolostasi, sitä enemmän olet yhtä elämän uutta luovan energian kanssa. Tiedät, että ansaitset hyviä asioita, iloa, rakkautta, runsautta. Jokaisella elämäsi osa-alueella. Ja samalla kun menet taas syvemmälle mahtavaan tietoisuuteesi ja syvään rentouden tilaan, tunnet ja tiedät jokaisella solullasi, kuinka sinut on luotu luottamaan elämään ja kuinka elämä kannattelee sinua. Keskityt jokainen päivä siihen, mitä sinä haluat luoda. Kuinka sinä haluat käyttää aikaasi hyvin ja rakentavasti, jotta nautit elämästäsi jokaisella elämäsi osa-alueella. Opit myös uudestaan, mitä aika on. Ymmärrät vaivattomasti, että aikasi on sinun. Muilla on muiden aika ja sinulla on sinun aikasi. Sinä päätät, kuinka käytät aikasi. Sinä valitset, kuinka käytät aikasi. Käytät riittävästi aikaa, jotta voit hyvin.
ja sinulla on aina riittävästi aikaa voida hyvin. Aina riittävästi aikaa rentoutua ja rentouttaa mielesi. Sinä olet mielesi pomo, sinä päätät, ja sinun aikasi on sinun. Sinulla on uusi sanonta. Minulla on aina aikaa kaikkeen, mitä haluan tehdä. Minulla on aina aikaa kaikkeen, mitä rakastan tehdä. Vaikka joskus olisit oppinut jotain muuta, kokenut muuta, nähnyt muuta, voit antaa sen opin jäädä menneisyyteen, kiittää näistä opeista ja päästää niistä irti. Jätä taaksesi kaiken, mikä tuntuu raskaalta. Ja vielä kerran, kun menet syvemmälle, mahtavaan tietoisuuteesi, jätä taaksesi kaiken sen, mikä tuntuu raskaalta, lempeästi ja levollisesti. Jätät vain taaksesi. Ja sen sijaan tunnet elämän kannattelevan sinua. Tunnet elämän rakkauden päivä päivältä yhä selkeämmin. Tunnet yhä syvempää iloa olemassaolostasi, syvempää rakkautta itseäsi ja muita kohtaan. Pidät huolta itsestäsi, luonnosta ympärilläsi. Pidät huolta itsestäsi. Ensin itsestäsi ja pidät huolta muista. Ja rakastat ja arvostat luontoa ympärilläsi. Menet yhä vielä syvemmälle, vajoat syvemmälle tietoisuuteen siitä, että voit luottaa elämään, voit luottaa itseesi ja sisäiseen viisauteesi. Sisälläsi on kaikki se, mitä tarvitset. Olet syntynyt tänne täydellisenä ja riittävänä. Ja sanot nyt itsellesi jokainen päivä, minä riitän ja olen turvassa. Ja tiedät, että ansaitset hyviä asioita jokainen päivä. Ja tiedät, että elämän energia tukee ja kannattelee sinua kaikissa toimissasi. Ja toimit ilon ja rakkauden energiasta käsin. Mene vielä kerran syvemmälle ja tunne, kuinka elämäsi on merkityksellistä. Näe, kuinka se on merkityksellistä. Ja koe, että se kannattelee sinua, sillä olet syntynyt tänne syystä. Maailmankaikkeus ei ole koskaan sattumanvarainen. Se ei ole oikukas. Ihmisen mieli voi olla, mutta maailmankaikkeus ei ole. Se on rajattoman viisas ja rakkaudellinen, ja sinä olet lähtöisin tästä rakkaudellisesta elämän energiasta. Sinä olet syvästi merkityksellinen, olet tärkeä ja olet arvokas. Ja nyt talletat nämä sanat sydämeesi, kannat niitä mukanasi. Kuuntelet näitä hyvää tekeviä sanoja uudestaan ja aina uudestaan, koska tiedät, että ne ovat totta. Niistä tulee osa sitä, kuka olet, kuinka ajattelet elämästäsi ja itsestäsi hyviä asioita, parhaita asioita, jokainen päivä. Olet läsnä elämässäsi, tunnet olevasi turvassa. Ja toimit rauhan tilasta käsin. Naurat enemmän. Sinulla on hauskaa, koska iloitset elämästäsi. Kokeilet rohkeasti ja opit jokainen päivä. Sinä opit uusia asioita ja avaudut yllättäville mahdollisuuksille. Sinulla on uusi sanonta. Tiedän, että kaikki järjestyy. Ja tästäkin seuraa jotain hyvää. Luotan itseeni ja siihen, että elämä kantaa. Toistat mielessäsi, rakastan elämääni ja elämäni rakastaa minua.
Luottamus on luonnollinen olotilani. Hyvinvointi ja terveys ovat luonnollinen olotilani. Olen luottavainen. Olen levollinen. Olen turvassa. Elämä on puolellani. Jos nyt on ilta ja on aika ruveta nukkumaan, jatkat vain unia. Voit sammuttaa tämän äänitteen ja saman tien vaivut yhä syvempään uneen. Annat itsesi siirtyä uneen. Vajota vaivattomasti syvälle, ihanaan, eheyttävään uneen, jossa alitajuinen mielesi työskentelee puolestasi. Se omaksuu uusia, parempia tapoja viedä elämääsi eteenpäin, rauhan ja luottamuksen tilasta käsin. Mielesi ottaa kaiken tämän hyvän ja rakastavan ja kannustavan osaksi sitä, kuka sinä olet, kuinka elät elämääsi, ilosta ja syvästä turvallisuuden tunteesta käsin. Aamulla kun heräät, heräät onnellisena ja hyvinvoivana uuteen päivään, uteliaana ja tunnet olosi loistavaksi, koska sitä sinä olet. Olet valoisa, luotat elämään ja itseesi, ja tämä luottamus ja rauha lisääntyvät sinussa päivä päivältä moninkertaisesti. Olet valoisa. Luotat elämään ja itseesi, ja tämä luottamus ja rauha lisääntyvät sinussa päivä päivältä moninkertaisesti. Ja tämä luottamus ja rauha lisääntyvät sinussa päivä päivältä moninkertaisesti.